Joo, eli tässähän meillä on tämä kohde. Ja minulla on täällä tehtävä kemikaalipumpun turvallistaminen. Ja nyt se tehtävä on minulla käynnissä. Ja minä katson mitä minun pitää tehdä. Eli minulla pitää lukita turvakytkin, sulkea venttiileitä ja tyhjentää linja. Ja minäpä aloitan hommi. Minäpä aloitan hommat tässä. Tehdäänpä tuosta turvallistettu. Ja otetaanpa kuvaa. Tyhjennys noin. Ja nyt täältä. Noin, nyt sinne tuli myös kuvaa. No nyt homma hoidettu. Tää homma hoidettu.